Mä oon semmoinen ihminen, että mä tykkään to tosi paljon olla erilaisten ihmisten kanssa, ja vaikuttaminen on mulle tosi tärkeää. Ja semmoinen yhteisöllisyys, että saan olla ihmisten kanssa ja saan tehdä erilaisia projekteja ja erilaisia asioita, niin se on oikeastaan semmoinen asia, joka innosti mut tulemaan AY-liikkeeseen. No mulle tuli ensimmäisenä, kun mä kuulin tämän kysymyksen, niin mä oon saanut tosi hyviä ystäviä AY-liikkeestä. Ja semmoinen, no niin kuin mä tuossa ekassakin kysymyksessä sanoin, niin vaikuttaminen ja yhteisöllisyys. Että mä itse on semmoinen, että mä asun yksin ja teen keikkatöitä, niin mulla ei elämässä ole mitään semmoista ns. säännöllisyyttä. Niin tämä AY-liike tuo mulle tosi paljon semmoista arkea mun elämään ja ne ihmiset on mulle tosi tärkeitä. Eli yksinkertaisesti se on vain silleen mun mielestä, että porukas tulee paljon parempaa aineesta kuin yksin. Ja yksin ei todellakaan kannata jäädä. Kaikille löytyy ihan ehdottomasti sitä vertaistukea ja samanhenkistä porukkaa. Ja vaikuttami vaikuttaminen on yksi niistä asioista tai niistä tavoista, miten voi päästä yhteisöll yhteisöllisyyteen ja porukkaan mukaan.